Ei, vittu, saatana kääpiö, perkele. Saatana läskikas, haista vittu. Joo, niin, joo, aivan, olet niin. Perkele, mitä vittua on tapahtunut, saatana. Perkele. Vittu, perkele. Saatana, perkele. Mitäs vittu sit kyydät, saatana, perkele nutikka. Oi, sijasta autoa kaveri on siellä. Voi on selvästi joku, mutta en ymmärrä mikä, mutta sitten pitää vetää torvia silleen. Näin, ja hii, ja molemmat sinä. Mitä vittua? Mä en ymmärrä teitä poikia, että ootte niin sekaisin. Sinä olet... Torsa! Perkele, mitä vittua sä sekin sitten olet? Haloo, kuuluuko? Voi Jeesus. Homo. Sinä olet liian pieni, idiot. Perkelen, saatanan, perkelen. Saatana, vitu, ratta, homo, njaa. Tule. Oi voi. Katsomme onko mukaan lippalakki tässä karvamessa. Noin. Ole hyvä. Saatana. Noin. Ymmärrä. Hei. Lähdemme tänne. Voi. Mitähän? Heitä nuo montuut. Hei, pojon. Mennä kimppuun. Hei! Pojat on vähän sekaan, vedän vähän pillereitä silloin ja aivan kyllä, mutta kaikki on okei. Homoja? Mitä vittu? No mutta kun sä oot niin vittu homo. Mitä vittua? Joo, saatana on kääpiö, perikala, vai? Kyllä leffasta täytyy olla pervoja kohtia. Mitä vittu kun tää toimii? Kusessa ollaan.